Meillä on ilo ja etuoikeus nousta kuulemaan päivän evankeliumia, joka on Markuksen evankeliumin luvusta 12. Muuan lainopettaja oli seurannut heidän väittelyään ja huomannut, miten hyvän vastauksen Jeesus saddukeuksille antoi. Hän tuli nyt Jeesuksen luo ja kysyi, mikä käsky on kaikkein tärkein? Jeesus vastasi, tärkein on tämä. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme on ainoa Herra. Rakasta Herraa Jumalaasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi ja koko voimallasi. Toinen on tämä, rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Näitä suurempaa käskyä ei ole. Lainopettaja sanoi hänelle, oikein opettaja, totta puhuit. Kun sanoit, että Herra on ainoa Jumala, ei ole muita kuin hän. Ja kun rakastaa häntä koko sydämestään, kaikella ymmärryksellään ja kaikella voimallaan, ja rakastaa lähimmäistään niin kuin itseään, se on enemmän kuin polttouhrit ja kaikki muut uhrit. Jeesus näki, että hän vastasi viisaasti ja sanoi hänelle, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Tämä on pyhä evankeliumi. Sinulle Kristus. Hiljennytään rukoukseen. Rakas Jeesus, kiitos siitä, että me saamme olla tässä vapaasti koolla. Kiitos, että meillä on etuoikeus kuulla sinun sanasi. Herra Jeesus, me pyydämme, avaa pyhä henkesi kautta meidän korvat ja sydämet vastaanottamaan sinut, niin että kuulemme ja ymmärrämme. Amen. Niin, rakkaat ystävät, rakkaat lähimmäiset, se on suuri etuoikeus, että meillä on mahdollisuus olla tällä tavalla vapaasti koolla. Haluan sen jälleen kerran tässä aluksi sanoa, kuten usein tapana on eri puolilla, kun saan vierailla seurakunnissa saarnaamassa. Maailmassa on niin monia miljoonia kristittyjä, joilla tätä vapautta ja mahdollisuutta ei ole. Noin 360 miljoonaa kristittyä tällä hetkellä kärsii vakavaa vainoa uskonsa tähden. Joka kerta, kun tapaa tällaisen henkilön, niin se jotenkin säpsähdyttää ja koskettaa. Muutama viikko sitten tapasin erään iranilaisen pastorin, joka oli 65 päivää viettänyt eristyssellissä. 65 päivää eristyssellissä sen takia, että hän uskoi Jeesukseen ja sen takia, että hän kokosi ympärilleen ihmisiä ja johti seurakuntaa, jossa farsin kielellä, persian kielellä, tavallisella kansankielellä Iranissa tavoitettiin kristittyjä. Tavoitettiin kaikkia ihmisiä, jotka oli halukkaita kuulemaan, mitä Jeesuksella on sanottavana. Niitä monia tämänkin päivän Iranissa eläviä, sen valtiojärjestelmän islamin alla olevia, jotka yhtä lailla kaipaa, janoaa totuutta, janoaa tietoa, janoaa mahdollisuutta kuulla, mitä Jeesus sanoo, mikä on se tärkein käsky, mikä on totta. Jotenkin tämä on ollut mulla mielessä nyt, kun varsinkin Nobelin rauhanpalkinto myönnettiin iranilaiselle naiselle ponnisteluista tuon ihmisoikeuksien ja vapauden puolesta tuossa maassa. Mutta meillä on tänään mahdollisuus. Meillä on mahdollisuus kuulla. Meillä on mahdollisuus olla koolla. Käytetään sitä. Käytetään sitä rohkeasti. Tämän päivän evankeliumissa ollaan aivan kaiken olennaisimman ääressä. Mutta myöskään siellä ei ollut rauhallinen tilanne ilman vainoa ja vastustusta. Tässä
ensimmäisissä jakeissa jo puhutaan hiukan, tuodaan esille sitä kontekstia, missä tilanteessa eräs lainopettaja esittää Jeesukselle tosi oleellisen kysymyksen. Kun Raamatussa on niin paljon ohjeita ja elämän ohjeita, niin mikä on se tärkein? Mutta kaikki tämä kysymys, se tapahtuu tilanteessa, jossa tämä lainopettaja oli juuri seurannut väittelyä. No mikä väittely siellä oli meneillään? Mistä oli oikein kyse? Markkuksen evankeliumin luvussa 12 kerrotaan, kuinka siellä tuli joukko neuvoston, siis näitä juutalaisia uskonoppineita ja suuria valtaa pitäviä uskonnollisia johtajia, joita oli alkanut nyppiä se, että Jeesuksen ympärille kokoontui yhä enemmän ihmisiä. Yhä suurempi liike oli alkanut kasvaa, oli syntynyt Jeesus-liike. Ja täällä kerrotaan Markuksen evankeliumin luvussa 12 ja 12 taustottaa tilannetta näin. Neuvoston jäsenet olisivat halunneet ottaa Jeesuksen kiinni, sillä he ymmärsivät, että Jeesus oli vertauksessaan puhunut heistä, mutta koska he pelkäsivät kansaa, he antoivat hänen olla ja lähtivät sillä hetkellä pois. Mutta siitä eteenpäin ja sitä ennen he suunnittelivat hänen pidättämistään ja kiinni ottamistaan. Heillä ei ollut hyvät aikeet. Ja niinpä kerta toisensa jälkeen siellä ensin tulee muutamia fariseuksia. Siis ketä nämä oli? Nämä oli niitä ihmisiä, jotka ajatteli, että kun oikein tarkkaan varman päälle pelaa, ottaa tosissaan jokaisen vanhan testamentin lain sanan, 10 käskyä ja sitten vielä varmuuden vuoksi maksaa vähän lisää kymmenysten päälle, tekee kaikessa vielä vähän ekstraa, niin näin varmasti täyttää Jumalan hyvän tahdon ja voi kelvata Jumalalle. Maallikkoliike, jossa oli myös lainopettaja ja monenlaisia juutalaisia johtajahahmoja, jotka opettivat ja muistutti kansaa, että teen näin, älä teen näin, teen näin, älä teen näin, niin sitten kaikki on hyvin. Nämä oli fariseuksia. No sitten siellä oli myöskin Herodeksen kannattaja, jotka oli tätä maallistuneempaa juutalaista väkeä, jotka ajatteli, että no meidän täytyy tässä poliittisessa tilanteessa pelata meidän osaamme viisaasti ja vähän niin kuin pelasi sitten niin, kuin niin, että he sai itse pitää vallan ja toisaalta roomalaisten kanssa pysyä väleissä. Yllättäen yhteinen vihollinen johtaa nämä joukot yhteen ja molemmat täällä lähti sitten tavoitteena saada Jeesus jollain tavalla ansaan hänen puheistaan. Eli kiteytettynä voisi sanoa, että tässä tilanteessa oli kyse siitä, että Jeesus oli itse vainon, tarkkailun, ahdistelun ja syynin keskellä. Häntä yritettiin saamaan kiinni jostain sellaisesta, jonka kautta hänet voitaisiin vangita ja hänet voitaisiin jopa tappaa. Jeesus sanoi meille jokaisille ja hänen seuraajilleen tässä maailmassa, että ei palvelija ole herraansa suurempi. Samoin kuin minua on vainottu, tullaan teitä vainoamaan. Tämä on tärkeä muistaa tänäkin päivänä. Jos tulee vastustusta, tulee vainoa, tulee pilkkaa, tulee syrjintää, niin se on osa kristityn identiteettiä ja sitä, mitä Jeesus jo lupasi omilleen. Sitä ei tarvitse pelätä. Oli siis ihmisiä joukossa, jotka halusivat vain kysymyksillä asettaa Jeesuksen tukalaan tilanteeseen. Fariseusten ja Herodeksen kannattajan jälkeen tuli vielä saddukeukset. No sitten taas joku kysyi, no mitä ihmeen tyyppejä ne nyt oli? No saddukeukset oli taas yksi juutalainen uskonnollinen ryhmä, ja kun fariseukset uskoi esimerkiksi iankaikkiseen elämään, niin saddukeukset sanoi, että ei tee mitään iankaikkista elämää ole. Että ei kukaan nouse ylös. Ei sellaista ole. Ja niin saddukeukset omalta puoleltaan yritti saada Jeesuksen taas satimeen ja kysyi kysymyksiä, että no jos nyt sitten henkilö menee naimisiin, tämä on maan päällä ton kanssa ja sitten se kuolee, niin, ja sitten se menee sen veljen kanssa naimisiin ja sekin kuolee ja sitten vielä näin käy monta kertaa, niin
kenes kanssa sitten taivaassa toi on niin kuin naimisissa. Ja hölmöitä tässä oli se, että nämä saddukeukset eivät itse edes uskonut tähän ylösnousemukseen ja taivaaseen, mutta ne vaan halusi asettaa Jeesuksen koetukselle. Tämmöisestä väittelystä oli kyse. Tämmöisestä väittelystä oli tämä lainopettaja, josta Matteuksen evankeliumi, joka tätä samaa kohtaa kuvaa, niin sanoi, että tämä lainopettaja kuului myös fariseusten joukkoon. Mutta hän oli tajunnut, että nämä ihmiset ympärillä, hän oli ehkä huomannut, että näillä ihmisillä ympärillä ei ole vilpitön sydän. Nämä ei ole täällä kuulemassa ja havainnoimassa sen takia, että he haluaisivat oikeasti kuulla, mitä Jeesus sanoo. He on liikkeellä sen tähden, että he haluaa vain vahingoittaa, vainota ja jollain tavalla Jeesukselle pahaa. Tämä lainopettaja kuitenkin oli seurannut väittelyä ja huomannut, miten hyvän vastauksen Jeesus oli sanonut saddukeuksille. Ja niinpä näyttää siltä, että tämä lainopettaja halusi aidosti kuulla. Ajattelen, että tässä on meidän hyvä pysähtyä tänään. On hyvä ymmärtää, että Jeesus itse oli vainottu. Vaino on ollut osa hänenkin elämän kulkua jo alusta lähtien. Mutta se herättää myös ihmisiä, niin kuin tämän lainopettajan, joka tajuaa, että tässä puhuu mies, jolla on paljon enemmän sanottavaa kuin se ympäröivä yhteiskunnallinen kerma tai uskonnolliset johtajat. Jeesus puhuu viisaasti, Jeesus puhuu sanoja, jotka ylittää ihmisen ymmärryksen. Millä mielellä sinä olet tänään täällä Pyhän Sydämen kappelilla tai striimin äärellä? Ootko sinä sillä mielellä, että mitä ehkä täällä opetetaan väärin tai sanotaan jotenkin epäselvästi tai mikä tässä mahdollisesti hommassa on pielessä? Vai ootko sä sillä mielellä, että tulet kohtaamaan Jumalan tänään? Mitä Jeesuksella voisi olla sanottavana minulle? Onko se saddukeusten asenne vai tämän lainopettajan asenne se, jolla sinä olet tänään tässä? Koska oikea asenne on nimenomaan janota totuutta, janota kuulla, mitä Jeesus oikeasti haluaa sanoa. Vain se mahdollistaa kuulla myös se, mitä hän sanoo. Ja kun me saamme tulla Pyhän Hengen korvien avaamina tähän kuulemaan, niin Jeesus myös lupauksensa mukaan puhuu. Ja on tärkeää nimenomaan pysähtyä kuuntelemaan kerrankin tämän maailman, joka on valtavan hektinen ja täynnä kaikenlaista, mistä tuo tämän päivän epistolateksti muistuttaa. Kaikenlaista viettelystä, kaikenlaista sellaista, silmien pyyteet, mahtaileva elämä. Kaikkea sellaista, joka vie helposti pois Jeesuksen ääreltä ja siitä pysähtymisen paikalta, totuuden ääreltä, että meidän on tärkeää kyetä pysähtymään. Muistan, kun jonkin aikaa sitten tapasin Pohjois-Afrikassa erään hyvin kouluttautuneen muslimimiehen. Hän eli maassa, jossa esimerkiksi Raamattua ei ole mahdollista avoimesti saada mistään. Annoin hänelle Raamatun. Ja hän tajusi, kuinka suuren riskin olin ottanut sen viemisessä sinne. Me olimme käyneet muutaman päivän ajan syvällisiä keskusteluja siitä, kuka Jeesus on ja mitä hänellä on sanottavaa. Tuo mies oli matkustanut oman maansa ulkopuolella. Hän oli jopa käynyt Euroopassa, oli käynyt Pohjois-Amerikassa. Hän oli jopa käynyt joskus kirkkorakennuksessa. Mutta kukaan ei ollut koskaan hänelle jakanut evankeliumia. Kukaan ei ollut koskaan hänelle kertonut, kuka Jeesus on ja mitä Jeesus tahtoo sanoa. Kun olimme siinä keskustelleet siitä, että kristinuskossa ei ole kyse ulkosten sääntöjen noudattamisesta, vaan suhteesta Jeesukseen, niin hänellä
syttyi aivan uusi lamppu ja kiinnostus. Suhde Jeesukseen. Ja hän kun annoi sen Raamatun, hänelle sanoi, kyyneleet silmissä: rakas ystävä, tiedän, kuinka paljon olet riskeerannut, että toit tämän Raamatun mulle. Mikä voiskaan olla elämässä tärkeämpi kuin pysähtyä etsimään totuutta? Mikä voisikaan olla elämässä tärkeämpää kuin pysähtyä etsimään totuutta? Nuo sanat tulivat mieheltä, joka tiesi, että tämä on kuitenkin jotenkin Jumalan aikaansaamaa pyhää. Jeesuksella on, niin kuin hän itse sanoo, taivasten valtakunnan avaimet. Hän on tie, totuus ja elämä. Mutta tuo muslimimieskin sen oli tajunnut, että siinä on jotain, mitä hän oli kuullut. Tämä lainopettaja siis halusi etsiä totuutta ja kuulla, mitä Jeesus sanoi. Ja kuuleminen mahdollistaa oppimisen. Niinpä kun Jeesus vastaa hänelle kysymykseen, mikä on kaikista tärkein käsky, mies ymmärtää ja kuulee. Tärkein on tämä: kuule Israel, Herra meidän Jumalamme on ainoa Herra. Rakasta Herraa Jumalasi koko sydämestäsi, koko sielustasi ja mielestäsi ja koko voimallasi. Jeesus viittaa jokaiselle juutalaiseen tuttuun sheemaan, siis uskon tunnustukseen, juutalaisen uskon tunnustukseen, joka tänäkin päivänä jokaisessa synagogassa lausutaan palveluksen aluksi. Se juutalaisissa kodeissa lausuttiin jo tuohon aikaan joka aamu ja joka ilta. Kuule Israel, sitä tuo shema tarkoittaa, kuule. Kuule, mitä Jumala sinulle sanoo. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme on ainoa Herra. Tämä uskon tunnustus kiteyttää samalla koko 10 käskyn ensimmäiset 3 käskyä. Se on koottuna yhteen, että tässä on se totuus. Jumala itse on ainoa Jumala. Kaikki ne maailmassa olevat patsaat tai raha tai kunnia, maine, se kaikki häviää. Mutta vain Jumala, joka on kerran luonut maailman, luonut sinut ja minut ja lähettänyt Jeesuksen Kristuksen maailmaan kuolemaan meidän syntien tähden. Vain hän on se todellinen elävä Jumala, joka tänäänkin kykenee auttamaan. Jeesus jatkaa. Ja toinen on tämä: rakasta lähimmäistäsi niin kuin itseäsi. Tämä kiteyttää 10 käskyn seuraavat lainkohdat. Ne kaikki, jotka liittyy ihmisten keskinäiseen elämään. Viimeistään, kun me peilaamme ja kun tämä lainopettaja, joka näitäkin käskyjä päivittäin opetti, joutuu kasvotusten näiden äärelle, niin joutuu myöntämään, että hetkinen, en minä täytä mitään. Jos en ole fyysisesti ketään tappanut, niin varmasti olen jonkun mielen pahoittanut tai jotain kohtaan toiminut väärin niin, että olen häntä loukannut. En ole aina osannut kunnioittaa esivaltaa tai isää tai äitiä sillä tavalla kuin Jumalan mielen mukaista olisi. En ole aina ajatuksessani ollut puhdas niin, että voisin sanoa, että mitään haureutta minussa ei ole. En ole tässä maailmassa, tässä yhteiskunnassa voi ajatella, että minä en koskaan ole osallisena varkauteen. En riistä niiltä vähempiosaisilta, etten varastaisi missään tilanteessa. En voi sanoa, ettenkö joskus olisi antanut väärää todistusta tai puhunut ikävästi lähimmäisestä. En voi millään sanoa, ettenkö olisi koskaan halunnut tai himonnut jotain lähimmäisen omaa tajua, että kylläpä toi on hieno. Jokainen, joka rehellisesti tässä maailmassa haluaa tulla Jeesuksen totuuden äärelle, joutuu myöntämään, että minä olen syntinen. Minä en
täytä mittaa. Minä en kelpaa Jumalan täydellisen pyhyyden edessä. Lainopettaja tajusi, että Jeesus puhuu oikein. Hän tajusi, että ei ole muuta Jumalaa kuin todellinen Jumala. Ja hän tajusi, että koko se vanhan testamentin todistus, että mitään muuta Jumalaa ei odota, niin kuin profeetta Miika sanoi, että ihminen, sinulle on kerrottu, mikä on hyvä. Mitään muuta Jumalaa ei odota, kuin että noudatat hänen käskyjään ja vaellat hänen teitään. Ja tuo lainopettaja tajusi, että kaikki se ulkoinen uhrimeno, mistä fariseukset mittasivat, että vielä varmuuden päälle näitäkin noudatan ja noudatan vielä tätäkin ja sitten vielä muista tämä, varo tuota. Niin hän näki, että siinä on kätkettynä riski siihen, että säännöistä ja ihmisten tavoista tulee tärkeämpi kuin siitä suhteesta elävään Jumalaan. Kun siitä rakkaussuhteesta rakastavaan Jumalan ja syntisen ihmisen välistä. Sen takia hän sanoo, että se on enemmän kuin polttouhrit ja kaikki muut uhrit. Niin monta kertaa me ihmiset, jopa joskus me kristityt, saattaa ajatella, että Jumalan edessä oleminen, se on vähän niin kuin tällaista peliä, että kun toimin näin ja näin, rukoilen enemmän, toimin hurskaammin, käyn enemmän kirkossa, teen sitä ja tätä ja oikein tsemppaan, niin sitten pärjää Jumalalle. Mutta silti tämä lainopettaja kuulee Jeesukselta, että ei niin, että hei, sä oot nyt Jumalan valtakunnassa, vaan Jeesus sanoo kaiken tämän jälkeen hänelle, vaikka mies vastasikin viisaasti, niin Jeesus sanoo, sinä et ole kaukana Jumalan valtakunnasta. Paljon siinä jäi väliin, 5 senttiä, metri, 10 metriä. En tiedä, mutta Jeesus ei sano, että sinä olet Jumalan valtakunnassa. Miksi? Juuri siksi, että ulkoinen tieto ei koskaan korvaa sydämen uskoa. Se, että tiedät, mitä Jumala sinulta vaatii, ei vielä vie sinua iankaikkiseen elämään ja pelastukseen. Se ei pese meitä puhtaaksi synneistä. Sen tekee vain Jeesuksen Kristuksen sovitusveri. Jeesus, joka antaa synnit anteeksi jokaiselle, joka hänen luokseen tulee. Jeesus, joka on portti Jumalan valtakuntaan pyhän isän luokse. Jeesuksen kautta taivas on auki. Jeesuksen sovitustyön tähden jokainen tänäänkin, sinä ja minä, me saadaan synnit anteeksi. Ja vain Jeesukseen uskovina me saadaan kerran mennä viimeiselle tuomiolle Jeesuksen pyhyyteen puettuina. Niin kuin täällä alttaripalveluksessa Jumalanpalveluksessa olevat pukeutuu albaan. Se peittää kaiken mustan, kaiken muun. Kuvastaa sitä Jeesuksen lahjoittamaa syntien sovitusta ja pelastusta. Meidän ei tarvitse meidän omilla teoilla, ei meidän viisaudella, eikä meidän tiedollakaan pyrkiä pärjäämään Jumalalle, vaan me saadaan astua sisään Jumalan valtakuntaan, kun me kaiken tämän tietävinä saamme riisua pois meidän syntisen luonnon ja tulla Jeesuksen peittämiksi. Silloin me saadaan kääntyä pois maailmasta, kaikkea siitä, mitä maailmassa on, ja silloin isän rakkaudella on meissä sijaa. Silloin Jumalan tahto voi Jeesuksen rakkauden kautta kummuta ja tehdä mahdolliseksi kaiken sen, mikä meille syntisille ihmisille tässä maailmassa on täysin mahdotonta. Hiljennytään rukoukseen. Herra Jeesus, kiitos siitä, että sinä tulit juuri maailmaan meitä mahdottomia varten. Meitä syntisiä varten, jotka nähdään, että totuuden äärellä me ei todellakaan täytetä mittaa. Kiitos Jeesus, että sinä paljastit
Jumalan tahdon. Sinä kovistelit meitä fariseuksia ja monenmoisia kulkijoita, jotka ajattelemme joskus, että kyllä me itsessämme pärjäämme. Mutta Jeesus, sinä puhuttelet jokaista, joka herkällä sydämellä tulee sun luokse, ja tänäänkin tahdot meitä muistuttaa. Tyttäreni, poikani, ole turvallisella mielellä. Sinun syntisi on sovitettu. Kiitos Jeesus tästä syntien sovituksesta. Kiitos, että siinä me saadaan levätä. Ja sinun ansiottoman rakkauden tähden, joka on meidän osaksi annettu, me saadaan armosta elää. Herra, kiitos, että tänään jo tuhannennen kerran tai ensimmäistä kertaa me saadaan ottaa sinut elävänä vapahtajana vastaan ja uskoa kaikki synnit anteeksi. Anna meille siitä käsin nouseva ilo, vapaus ja etuoikeus julistaa sinun suuruutta kaikkialla maailmassa, kaikille lähimmäisille, ja näin toteuttaa todellista rakkauden kaksoiskäskyä, jossa sinä, Jeesus, olet ykkönen ja jossa jokainen lähimmäinen on sinulle arvokas. Anna meille tällainen näkökyky. Tätä me anomme ja pyydämme, Jeesus, sinun pyhässä nimessä. Aamen.